That I'm at Moi! Tänään me, kun tähän Clash Royaleen tuli tää uusi päivitys, niin me avataan, kun äsken kun mä katon, niin mulle tuli joku ilmoitus tänne Special Offeri. Tämmönen free. Et mä saan ilmatteeksi tämmösen. Katsotaan mikä tää, mitä kaikki täältä tulee. Mä toivon, että täältä tulis lege, koska yhden kerran mä sain täältä tämmöset legen. Oho, sehän meni nopeasti. Noni. Niin tulee nyt epikki. Huono rake. Kiitti kun katsoitte, että tilatkaa kanava ja se olisi.